Okei, ota tästä. Okei, me... No niin, tämän nimi on, onko se päällä? Joo, on. Tämän nimi on Raparperi Frita. Raparperi Tää on Frita. sika hyvä oikeesti. Kelle eka? Daniela. Mä annan pienet palat, saa sit lisää. Ravi saa muumilusikan. Rami, joka voisi hyvin skeitata. Assi on paitaa noin. Jees. Kadista ei ole lämmin. Zoomaa just niinku jätkää zoomata. Meillä on nääköin tällä rekeen. Haluatko sä? No sen piti olla ne. Tai valaa kyselemässä. Tykkään. Onks tää teidän tekemä? Prisma. Joo. Rami, ota kuvaa, kun mä syön. Ja katsotaan ehkä torstaina. Ei se mitään järkeä ottaa kuvaa. En mä varmaan hyötä sitten on. Tää voisi ottaa niinku kuvia, mutta ei se hyöty. Tää on oikeastaan tosi hyvä. Tää on. Niin. Maista ite, Rami. Kato kun on sairaan kiirus, kato kun Rami söisit se jo. Niina pitää hakea keskiviikkona. Söisit. Syö paljon Nelli pullaa, tulet isoksi ja vahvaksi aikuiseksi. Ai on tehnyt samaa. Oli hokkanen. No eikö Oli me lähdetään hokkanen. Just jotain tällaista. Syö paljon pullaa. Samaan tyylistä. Tää on sika hyvä, mä No, tykkään. Hei! soitellaan nyt. Tykkäätkö siitä? Sano nyt! Tykkään! Hei, Tässä mä en on jaksa Blair puhua. Witch Hei, mä en Project. jaksa puhua. Hei, heiltä tuo maitoa, heiltä sitä maitoa. Silleen niinku... Ei noin. Silleen paikoillaan. Silleen pistä heilumaan. Ei lähtenyt. Raparperi. Ole hyvä. Näin ole hyvä. Kahvia vai teetä? Mä oon teitä. Joo. Teetä myös. Joo. Mikä tuo ääni? Mikä tää? Se on toi serppu tuolla. Joona serppu tuli kesäksi tänne. Älkää väsykö se siellä. Okei. Se on vähän... Joo. Ei kannata välittää. Joo. Tosiaan, mitä? Joo. Joona, älä nyt. Nyt Joona. Mä käyn vielä sen ylös. Ei Joona. Onko Joonalla kaikki hyvin? Joona, ihan rauhoita. Mä vien Joonan ylös, kato, ei tässä mitään. Kato vielä vaan kalanpäitä tarvii, se on nälkäisenä tällä. Joona, nyt ylös. Stop. Pitää mennä köyttään. Joona. Jennäällä. Nyt se taisi rauhoittua. Joo, mä oon täällä näyttänyt koneelle. Ilpo on ollut aika kauan tuolla. Ilpo!